lähdettiin mun kavereiden kanssa baariin. Se oli perjantai ja me päästiin sinne sisään. Me mietin, että mitä musaa tuo tyyppi oikein soittaa. No, me päätin, että me kävelen tän tanssilattian poikki ja käyn sanon sille, että laita Hathaway soimaan. Laita Hathaway soimaan. Laita Hathaway soimaan. Laita Hathaway soimaan. Ja lupa ne flippaa. Ja lupa ne flippaa. Ja lupa ne flippaa. Ja sit kun mä flippaan, Putin on irti. Ja pyydät täyteen, maailma aukee, estot lähtee. Ja sylke vaihtuu, Aina kun flippaa, Putin on irti. Aina kun flippaa, Putin on irti. Putin On irti. Putin On irti. Putin On irti. Aina kun flippaa, Putin on irti. ja se DJ oli et ketä luulet olevas tää? Sano sille, et kato jätkää. Saat sä ja minä Президента Российской Федерации. ja ihan niinku muutkin. Joo pikkasen poikki. Ja mä tulin tänne bailaa. Mä tulin tänne bailaa. Mä tulin tänne bailaa. Mä tulin tänne bailaa. Joten laita se what is love. Laita se what is love. Tai muuten mä flippaan. Ja sit kun mä flippaan, Putin On irti. ja pyydät täyteen, maailma aukee, estot lähtee. Ja sylke vaihtuu, itketään kun siltä tuntuu. Uudet hoidot pilkon aikaan, täältä pois mut kantakaa. Ja pyydät täyteen, Aina kun flippaa, Putin on irti. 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 sitten kun se DJ laittoikin tän biisin ja jengi alkoi törkkaa, ne tiesin et mie flippaan. Ja pyydät täyteen, maailma aukee, estot lähtee. Ja sylke vaihtuu, itketään kun siltä tuntuu. Uudet hoidot pilkon aikaan, täältä pois mut kantakaa. Ja pyydät täyteen, Aina kun flippaa, Putin on irti. Not once. Das war ein Befehl!